Aikakoneharjoituksesta on ollut suuri hyöty. Syntyy yllättävä voima, kun ihmiset vapauttaa mielikuvituksensa. Tuolisi vierellä on aikakone. Lennä sillä 5 tai 10 vuoden päähän. Mitä näet, kuulet, tunnet, haistat ja maistat? Ketkä ovat asiakkaita? Mitkä ovat tuotteemme? Mitkä palvelumme? Miten myymme? Miten markkinoimme? Ketkä ovat kumppanimme? Onko merkityksemme asiakkaille kehittynyt ja miten? Montako meitä on? Käytä aikakoneharjoitusta. Anna ihmisten kirjoittaa tarina, esittää näytelmä, piirtää kuvia. Tule yllättymään leikkisen luovuuden voimasta. Sitten tee aikakonetarinasta itsellenne merkityskonsepti rakennuspalikoinen. Silloin avaat visiota, eikä määrittely ole enää vain ykkösasema. Hurjan innostavaa.